se viesti voisi olla, että suojelkaa ja kunnioittakaa luontoa. Naali on sopeutunut elämään arktisella alueella. Se on kaikista nisäkkäistä sellainen, joka niin kuin pärjää karuimmissa ja kylmimmissä olosuhteissa. Pahin uhka naalille on ilman muuta ilmaston lämpeneminen. Ja sen seurauksena ketun leviäminen tuntureille, siitä aiheutuva kilpailu, ketun aiheuttava kilpailu naalille pesäpaikoista ja ravinnosta. Naali on kuulunut Suomen luontoon jääkaudesta lähtien ja se on tai lähes hävinnyt ihmisen toiminnan takia. Ja sen takia meidän ihmisten velvollisuus on toimia niin, että se palaa ja sillä on mahdollisuus elää Suomen tuntureilla jatkossakin. Minä aloitin nämä naalin suojelun parissa noin 15 vuotta sitten. Aktiiviset suojelutoimet Suomessa on aloitettu osittain jo 2005, mutta esimerkiksi lisäruokinta aloitettiin Suomessa vasta 2015. Noiden ruokinta-automaattien ja lisäruokinnan suurin merkitys on siinä, että ne mahdollistaa ensinnäkin niiden syntyneiden poikasten selviämisen silloin ensimmäisenä talvena paremmin. On tärkeää olla ruokinta-automaateilla, että me huollamme niitä säännöllisesti, seuraamme sitä ruoankulutusta. Kun se ruokinta on aloitettu, niin sen on oltava säännöllistä. Pitkällisen odotuksen jälkeen me olimme aika varmoja, että kohta se tapahtuu. Ja no niin, se sitten viime kesänä oli aika mukava tunne, kun sain sitten viestin, että nyt siellä on sitten varmistettu ja todettu pennut. On niin kuin hyvin selvästi nähtävissä ne tulokset, mitä tästä pitkäjänteisestä suojelutyöstä. Toiveeni tulevaisuuden suhteen on se, että ilmastonmuutos saadaan pysäytettyä ja tietenkin nyt lähitulevaisuudessa, että naali palaa Suomen luontoon. Tällä hetkellä teen töitä naalin eteen ja se on minulle niin kuin henkilökohtaisesti hyvin tärkeä asia.